Suomen Jedi-akatemia. Viralliselta nimeltään Suomen Jedi-yhdistys ry. Jedin tie. Jedin tie löytyy monista uskonnoista, erityisesti itämaisista, sekä filosofiana että hengellisen mestarin polkuna. Aikoinaan vastaava oppi löytyi muistakin uskonnoista, kuten kristinuskosta ja sen haaroista, mutta Rooman kirkolliskokous poisti tämän opin. Poikkeuksena kuitenkin gnostilaisuus, jossa tämä on yhä elävä traditio. Vaikka jedien hengellisen mestarin tie löytyy Star Wars-saagasta, filosofinen puoli pohjautuu pitkälti buddhalaiseen perinteeseen. Jokainen jedi voi itse päättää, kulkeeko hän myös munkin tietä vai ei. Jediritaria voi myös kutsua valonvoiman valtiaksi. Jediritareilla on 22 salaista kykyä ja loppuun asti hiotut jedisoturin taidot. Mahtavien ja kunnioitusta herättävien voimiemme takia emme voi ottaa riskiä, että meille kävisi kuten Anakinille. Jedin elämä. Jediritarin ja jedimestarin tunnistaa jediviitasta, jedisaappaista, tunikasta sekä jediritaриlogosta. Veljeskunnassamme on noin 250 jäsentä. Jediritareita ja mestareita on molempia 24. Jedipadawan kokelaita on noin 80. Jäseninä on myös paljon Star Wars-faneja, jotka eivät kulje jedin tietä. Sithejä, emmekä Sith-friikkejä kelpuuta jäseniksi. Jedi-aate. Jedien aatteeseen kuuluu hengellisten mestareiden kouluttaminen. Jedimestarit ovat oikeuden ja kunnian puolustajia sekä vapaaehtoisia rauhanvartioita. Tästä syystä olennainen osa jediyttä on itämainen itsepuolustustaito. Suurin osa jedeistä valitsee itselleen sopivimman kamppailulajin, oppien samalla myös jedimiekkailun jalon taidon. Osa taas valitsee näkijän ja parantajan tien, tai vain toisen näistä. Ja pieni osa jedeistä taas on tätä kaikkea, eli jedisoturi, voimassa erittäin väkevä valonkantaja. Jedien tavoitteena on tulevaisuudessa saada luotua koko maapallon kattava maailman rauha. Jedi-temppeli. Jedi-akatemialla ei ole vielä harjoittelu- ja opetustilana käytettävää jedi-temppeliä, mutta yhdistyksen varallisuuden kasvaessa sellainen rakennetaan. Tällä hetkellä jedi-temppeli toimii virtuaalisesti internetissä. Jedipadawan koulutus. Jedipadawanin kokelasjakso kestää 0,5 vuodesta 3 vuoteen, riippuen kokelaan omasta aktiivisuudesta. Jedin elämä sekä opiskelun aikana että valmiina jediritarina on kurinalaista ja monesti yksinäistä, joka myös jediritarin kumppanin pitää hyväksyä. Siksi rakkaudessakin pidämme järjen sekä kurinalaisuuden aina mukana ja kumppani pitää löytyä veljeskunnan ulkopuolelta. Meditaatio. Meditaatio ja itse tutkiskelu kuuluvat myös olennaisena osana jediritarin koulutukseen ja elämään. Jedin tiestä kiinnostuneen on hyvä tutustua jedilakiin ja miettiä, onko valmis ottamaan sen elämänsä ohjenuoraksi ja sitoutumaan siihen. Kotisivuiltamme www.columbus.fi/jedi.akatemia löytyy lisätietoja valonvoiman valtiaiden, valonkantajien veljeskunnan toiminnasta sekä yhteystiedot. Voima olkoon kanssanne.